No niin, EK2. Anna pape. Tampere. 21.49 ja lähtöön aikaa vaan. Seuraava. Kiitos, kiitos. Hyvä. Kahdeksan, mikko 45 kilometriä ja 30 sekkaa lähtö. Asfaltilta lähdetään. Kaksikymmentä sekkaa. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, aja! 301. Yli vasen 2 miinus, pirun pitkä jatkuu yli. 60. Huomio, yli oikein 5 miinus, kirraa, älä 70. Eli yli oikein 5 miinus, kirraa, älä 70. Hyvä. Yli oikea laita 4 malta, jatkuu vasen 5, pidä kirraa, jatkuu, kirraa, jatkuu, oikea 2 miinus 71, vasen 4 pitkä pyöree, jatkuu, oikea 2 miinus 60, oikea 4 pirun pitkä jatkuu yli 70, vasen 5, terävä 50. Älä mennä. Ei kun vasen 5, terävä 50. Vasen 3, jatkuu, oikea 4, lyhyt. Jatkuu, vasen 2, miinus, pitkä 70. Oikea 5, pitkä, pyöree 80. Pyöree 80. Hyvä. Vasen 3, miinus, pirun pitkä, jatkuu, yli. Jatkuu, oikee taas 40, yli taas vasen laita 61, oikee 3, 40, vasen 3, 51. Tässä on vasen. 51, yli taas 100, hae oikee 2, miinus 40, yli 3, miinus sidon malta, jatkuu vasen 3, miinus 71. Yli vasen 3 jatkuu, oikee 3 miinus, joo jatkuu, oikee 3 miinus, pirun pitkä pidä, kirraa vähän 40, yli täys oikee laita 80, oikee 2 30, yli oikee laita 2 miinus sido, jatkuu oikee 2 hyppää, jatkuu leikkaa vasemmalle yli 2, sido 61, yli vasen 4 sidon malta 60, yli oikee 3, sido 70, yli hieman oikealta täys 70, yli vasenlaita täys 80, yli oikealle 2 miinus 70, oikealle 2 miinus 70, vasen 2 miinus jatkuu, mikiltä oikee 3, miinus pitkä, se jatkuu, vasen 3, malta jatkuu, mikiltä. Huomio oikein 4, sidohdus, jatkuu, vasen 3, miinus, pidä, jatkuu, oikein 2, miinus 30, yli tässä 151, yli oikein 3, miinus, malta sidon 50, yli vasen 5, pirun pitkä 40, huomio, huomio, ähässä, yli oikein 5, pirun pitkä malta, jatkuu, oikein 5, pitkä malta. Jatkuu, yli taas 30, yli oikee 5, pitkä malta, kirraa. Jatkuu, vasen 5. Suppuu. 60, oikee 3, miinus pitkä. Jatkuu, vasen 2, miinus 50. Vasen 3. Joo, vasen 300. Huomio, yli oikee 5, pitkä. Vasen 3 tässä. Yli oikee 5, pidä pitkä. Huomio, yli oikein 5, pidä pitkä, jatkuu. Hyvä. Vasen täys 40, yli täys 100. Hyvä. Vasen 4, terävä, pidä, jatkuu.
oikein 2 miinus, älä! Jatkuu vasen 2 miinus, jatkuu yli 60. Oikein 3 miinus, kivi sisäurassa 60. Hyvä. Yli oikein 2 maalta 40. Vasen 3 miinus, jatkuu oikein 3 pirun pitkä pidä. Pirun pitkä pidä. Jatkuu vasen 4 maalta 101. Vasen 4 maalta 101. Hyvä. Yli oikein 3 hämää. Yli oikein 3 hämää. Jatkuu vasen 4 pirun pitkä pyöree. Jatkuu oikein 4 pirun pitkä pidä. Oikein 4 pirun pitkä pidä. Jatkuu vasen 4 terävä. Jatkuu oikein 2 yli 50. Yli vasen laita 2 on 40. Oikein 2 miinus 81. Yli vasen 2 miinus pidä, jatkuu. Oota vähän. Joo, tuolla yli. Vasen 2 miinus pidä, jatkuu oikein 2, 30. Oikein 2, jatkuu yli. Vasen laita täys, 50. Vasen 2 miinus pitkä, 70. Yli täys 300, maali. Hyvä, kiitos. Paljon aikaa. Miltä se tuntui? Se oli 5.20 suurin piirtein. Miltä se tuntui? 5 sekkaa vaan nopeammin. Voi jätti. Katsotaan mikä se tuli tuo aika. Ai että.